tässä Meiju ja Meijun neuleet neulepodcasti. Tässä videossa mä puhun tästä mun päällä olevasta paidasta, pilvinen paidasta, jonka julkaisen nyt parin viikon sisällä. Me otettiin tästä eilen kuvia ja mä ajattelin, että mä teen nyt tästä videon, kun tää on niin kuin tässä mulla hyvin mielessä tällä hetkellä. Tää on vielä testineulonnassa ja tän testineulonnan kanssa kävi niin, että mä en antanut siihen mitään deadlinea muuta kuin tän, että joskus heinäkuussa. Ja mä jotenkin ajattelin, että mä en jaksa kesällä pitää mistään niin kuin noista deadlineista huolta, niin sen takia mä ilmoitin myös testaajille, että mä saatan sitten julkaista sen joskus heinäkuussa, kun vaan jaksan. Sen lisäksi mä puhun vähän näistä pipoista, mitä mulla on täällä. Siellä on yksi pipo lisää tähän pinoon tullut. Osa niistä olette nähnytkin jo, mutta siinä on silti lisää pipoja. Ja tässä vieressä mulla on näitä lankoja, jotka mä oon kerinyt. Ne odottaa inspiraatiota. Niistä on jo inspiraatio ihan käynnissä, mutta ne odottaa siinä, että ne pääsee puikoille, niistä sitten myöhemmin lisää. Mutta nyt tästä paidasta, mikä on mun päällä, eli tää on pilvinen nimeltään. Oikeastaan se nimi tuli näistä hihoista ja tästä pörröstä, eli tästä ihanasta pilvisyydestä, mikä tuli tästä Malaprico-sukkalangan ja sitten tän Rovanin Kid Silk Haze-langan yhdistelmästä. Mä en saa enää mitenkään järkevästi tätä pysymään tätä vyötettä tässä kiinni tässä kerässä. Tää on jo vähän kulunut vyöte, tässä on siis lankaa vähän jäljellä, mitä mulle tästä jäi. Tän paidan tarina on oikeastaan sellainen, että mulla oli tää mohair-lanka ja mä niinku pitkään mietin, että mihin mä tän oikein niinku laitan. Ja ja oikeastaan tässä oli niinku ongelmana vielä se, että tämä väri on tosi vaikea, eli tämä on tämmöinen niinku violetti, mutta sitten se on tommonen niinku ruskea sieltä sisältä tai tommonen niinku kullanvärinen. Ja oli tosi vaikea löytää lankaa tähän, pari lankaa, koska mä sitten ajattelin, että mä haluan laittaa tämän jonkun kanssa yhteen. Mutta sitten löytyy onneksi Malaprico Sock lanka. Mä ostin tän tuolta Vanhan Sataman käsityömessuilta lentävän lapasen kojusta tai standilta. Ja sitten siinä ostaessani huomasin, että tämä on samaa väriä kuin mun Silversmith Hoodissa. Nyt mä muistan sen värin, se on Sandbank, se värin nimi. Ja ihana väri mun mielestä sopi täydellisesti, koska se on ihan melkein sen värinen kuin tuo keskusta tässä langassa. Eli tosi tommonen kultaisen värinen. Ja tää niin kun toimi mun mielestä tosi hyvin nyt tän langan kanssa. Ja no ehkä muutama sana tästä neuloista, että tää on aloitettu täältä ylhäältä alaspäin ja tästä niska pyörylästä. Eli tää alkaa tää pusero täältä ylhäältä ja tää on tämmönen kaksinkertainen taitettu kaulus, josta mä päätin ihan tehdä video-ohjeen, koska mulla oli vähän vaikeuksia kirjoittaa, että miten mä kirjoitan tän, että miten tää kaulus taitetaan. Ja tein sitten siitä ihan semmosen videopätkän. Ja se löytyy mun YouTube-kanavalta. Sen jälkeen kun tää kaulus on tehty, niin luodaan silmukat tänne olkapäille ja neulotaan takakappaletta tänne kädentien korkeuteen asti. Jonka jälkeen sitten sitä takakappalettakin vähän viistotaan tuolta olkapäältä lyhennetyn kerroksiin. Sitten poimitaan etukappaleen silmukat, muotoillaan tätä kaulaukkaa lyhennetyn kerroksiin ja näitä olkapäitä lyhennetyn kerroksiin ja sitten neulataan koko homma alas asti tai liitetään tässä kädentien korkeuden saavutettua niin tähän
fartaloksi ja neulotaan alasasti. Ja hihat. Hihat olikin rohkea veto mulle, koska en ole tämmöisiä jättiläishihoja pitänyt sitten 80- tai 90-luvun. Eli jotenkin nyt on ollut niin paljon semmoista muotia, että hihat on ollut ihan fitted niin kuin pitkään, mutta nyt ne on alkanut taas muotoutua tähän, että päätin sitten, että nyt kokeilen, että mitä tapahtuu jostain tämmöiset. Eli tää hiha on ihan suora, kunnes sitten täällä ranteessa kavennetaan pois. Ja oon tosi tyytyväinen näihin hihoihin, että hihat voi vetää sitten ylös, jos vaikka laittaa ruokaa, että ei tarvitse pelätä, että ne on jossain soppakulhossa tai muussa. Eli kun tää ranteen tai hihan suu on tämmönen niin kuin kapea, niin se pysyy sitten hyvin tuolla ylhäälläkin. Paidan pituus. Mä teen tämmösen catwalkin tässä. Paidan pituus on mulle uskalias, eli tämmönen lyhyt paita. Kun on synnyttänyt 3 lasta, niin ei ehkä enää ihan tunne oloansa kotoiseksi tämmöisessä cropped-paidassa. Mutta täytyy sanoa, että olen tyytyväinen tähän pituuteen, että aika paljon sitä mittailin siinä neuloessa, että lopetanko nyt tähän ja lopetanko tähän ja lopetanko tähän. Mutta ihan oikeaan kohtaan lopetin, eli just tää kohta, missä suurin osa mun housuista ikään kuin, niin kuin lähtee, niin siitä tuli tosi hyvä. Ja tässä ei ole mitään muotoilua, että tää on ihan 4 muotoinen tämmönen, se niin kuin paremmin istuu sitten, kun se on tämmönen lyhyt paita. Ja tyytyväinen olen kyllä tähän paitaan. Nyt on vielä ollut vähän surkeita kesäsäitä, että ihan tulee käyttöön oikeastaan tämä paita nyt tässä keskellä kesää. Että hyvä paita tuli. No sitten vähän näistä pipoista, eli nämä pipot mä oon teille jo näyttänytkin. Ei niistä sen enempää, ne julkaistaan syksyllä. Mutta sitten tämä on uusi pipo. Mä en näytä ihan miltä se näyttää täältä takaa, koska täällä takana on semmonen palmikko, jonka sitten näette myöhemmin. Mutta tästä tuli hyvä. Tätä ei ole vielä blokattu, mutta mä aion sen vielä kastella sillä tavalla, että se vähän aukeaa vielä toi palmikko tosta paremmin. Tyytyväinen olen. Tämä tulee ulos sitten syksyllä. Sen lisäksi mulla on tuolla toi ruskea klöntti. Tuolla on kuivumassa oleva pipo. Mä en voi sitä nyt näyttää, koska se on märkä ja se kuivuu siinä. Ja siitä tulee ohje ulos tässä varmaan ennen näitä. Siitä tulee ilmasohje. Mä julkaisen sen pikkasen ennemmin sitten kuin noita muita. Ja se on jämälankapipo. Eli siihen, sen pystyy neulomaan hyvin pienillä määrillä lankaa. Se on jämistä tehty. Tää oli nyt tämmönen lyhyempi jakso tällä kertaa. Me ollaan lähdössä kesälomareissulle. Nyt kun tää koronatilannekin vähän täällä Suomessa on rauhoittunut, niin kesälomareissulle lähdetään perheen kanssa vähän ajelemaan. No ei nyt ympäri Suomea, mutta meillä on pari paikkaa, missä me käydään ja mökillä käydään ja näin. Ja sieltä varmaan jos haluat reissun päältä seurata tunnelmia, niin kannattaa seurata mun Insta-tarinoita. Sinne varmaan päivittelen siitä. Ja ehkä teen sitten reissun jälkeen vielä jonkun vlogin, riippuen vähän millaista materiaalia tulee. Että kun koko perhe on reissussa, niin materiaali voi olla kyseenalaista. Mutta katsotaan mitä sieltä tulee. Eipä muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Moi moi!